vain tänne päin, tuu tuosta, niin vähän tulee tänne käsin, niin yleisökin kuulee, että mitä me täällä höpistään. Ensimmäisestä koirasta mitään verrattuna testiin. Ootko käynyt aikaisemmin minkään koiran kanssa luonnetestissä? En oo käynyt. Ahaa, no niin. Ohjeita tulee koko ajan, sinun tehtävä on helppo, sinä vaan kiikuttelet koiraa paikasta A paikkaan B. Jos se kierittää remmiä omien jalkojensa ympärille tai sinua kiertää, niin sitä voisi selän takkaa muljutella ja nostaa jalan alta pois. Silloin mahdollisimman hyvä testi suorittaa läpi. Muutoinhan sieltä saa missään vaiheessa koiraa täällä kieltää, vaikka joskus saattaisi vähän haluttaakin. Eli maltat olla hiljaa. Sitten me sanotaan aina väliin, kun saat sitä kehasta. Eli tuossa on muutamia semmosia paikkoja. Ensin kysellään vähän taustatietoja siitä, minkä se on ikäinen. 3 vuotta. Aha. Onko ollut sulla pennusta lähtien? On. Onko sinun ainut koira? Meillä on 2 nartulaisia asuu. Samaa rotua? Toinen on samaa rotua, toinen eri. Mikä se eri rotuinen on? Jämptisekoitus. Ahaa. Miten tämä siihen laumaan on mennyt? Missä asemassa se siellä laumassa sinun mielestä on? Aika semmonen pomohmo se on. Aha. Pyrkii niitä muita vähän pomottaa. Joo, mutta ei mitenkään. Joo. Eläätkö omakotitalossa, kerrostalossa, rivitalossa? Omakotitalossa. Just, voiko se olla sulla pihalla vapaana? Voi olla. No, mites jos joku naapuri tulee tai joku ajan taakse tai muualle, niin onko se tehtävä millään lailla ilmoitella sulle, että siellä on vieraita? Haukkumalla? Joo. Miten se ottaa vieraat yleensä vastaan? Haukkuu. Ei ole kuitenkaan tullut postinkantajan lahesuussa, onko se koskaan suhtautunut ihan hyvin. Hyvä. Mitä sä oot sen kanssa touhunut, harrastanut? Akintia näyttäminen. Ahaa. Millä sä palkittat sitä akintyssä? Lelu. No, eli olet harrastanut taisteluleikkejä ja revittänyt jotakin lelua. Onko sitä koskaan tehnyt vieras? Vai pelkästään siihen vai? On sitä tehnyt. No niin. Kohta katsotaan tuossa, me yritetään sitä vähän leikittää. Jos näyttää, että sitä ujostuttaa, niin saat sitten itse leikittää sitä, niin nähdään minkälainen se on. Voi olla varautunut. Niin justi, sillä juuri ajattelen. Onko se kuullut laukauksia? Ei oo oikeastaan. Joskus kaukaa. Miten ukoon ilma, uusi vuosi, miten ne on sujunut? Ihan normaali. Joo, eli ei ole nytkään lähtis kuormittua. Ei oo ollut. Hyvä. Onko mitään muuta, mitä haluat kertoa ennen kuin aloitellaan? Hyviä puolia, huonoja puolia, onko mitään sattumuksia, onko ihminen kohdellut sitä koskaan epäreilusti? Eipä silleen. Kaikki on mennyt hyvin. Joo, sille on. Sen nimi on? Kirkka. Kirkka! No Kirkka, tuuppa käy. No tuuppa käy. No tuu. No tuu käy. No tule. Noin, tule. Tuossa voit koittaa ensin tuolla kepillä, leikitäpä ensin itse sitä, niin se vähän vapautuukin. Jos saat sen siihen keppiin ihan kiinni, niin voit ihan reilusti sitä kiinnittää ja vähän revittää siihen. Haluatko ottaa jonkun muun, leikkiikö jollakin muulla lelulla paremmin? Tehdään se riittää, heitä vain tuohon Noin, hyvä, tule vain tänne.
koiraa, vaikka se pyrkää välillä sinua katsomaan. Ja remmin päästä kiinni, aina kun touhuun muutaman. Toiselle kyljelle. Se ihan väistää sieltä kaukaa just. Sitten kun tintuu jotakin paikkaa, että kelkasta koskee ja niistiittää, niin sitten voit vapaasti kehua muuten. Silitellä sitä siinä ja rauhoitella, annat sitä hihhaa vähän nuuskittavaksi tai otat sitä pipoa päästä ja tarjoat sitä ihan rauhallisella liikkeellä. Samalla silittää. Hyvä, se riittää. Sitten käväsit tuolla kelkan tulosuunnassa kävelemässä pikkumutta. Siellä reipasta kävelyä. Siitä pyörähät takaisin ja tulet tästä minun ja kelkan välistä. Kelka vois palautella. Sitten tulee puolustussalin koe, eli 2 cm ykkösen. Seis! Pysähtykää! Ihan samassa paikkaa kiinni sitä, missä on hyvä, tuu vähän tänne taaksepäin. Tuleeko tuossa juokse? Hyvä.
Ootat niin kauan aikaa, kun Maarit on saanut luvaa ja sitten nyt voit tietenkin kehua, kun tulee se. Ihan normaalisti voi syödä käsiä yhteen ja tehdä mitä haluaa. Saat kutsua. Kirkanen! Yes! No ja kehu kovasti. Ja sitten taas remmin päästä kiinni ja lähdetään tuonne haalarikokseen. Voit tänne päin. Taas se remmin päästä. Vasemmalla käydä siitä remmin puolesta välistä. Älä kiertä ympärille, vaan viettoin sitä kiinni. Tulla vain tänne asti. Koira vasemmalla puolella. Lähet kävelemään. Lähet kävelemään tuota urraa. Koira kun ehtii sinne. Terassa luttavasti niin matkaa. Pystyy häikä. Vähän. Heti kun se haurii. Siinä päästä pitkään. Hyvä. Siinä takaisin. Hyvin. Sitten samalla lailla kävelet nyt pitkällä rennillä, eikä vasemmalla pitää kiinni. Jostakin välistä siitä haalarikiestä ja älä välitä itse tynnyristä mitään. Jatka vain kävelyä, niin ei sano mitään. Siitä suoraan Maarittia kohti. Sitten palaile siihen tynnyrille, mene vaikka istumaan päälle tai meet kyykkyyn siihen, älä potkaise sitä. Hyvä ja kehu koira. Hyvä, tänne.
lösää, tulee vielä tarvittava määrä lisää. Pitkällä remmillä lähde kävelemään kottaa kohti, reipasta kävelee. Älä välitä itse laukauksista mitään. Remmi voit ottaa sitä jalkovälistä pois. Ja siitä reipasta kävelee. Oli siinä. Hyvä. Kiitoksia. Käy pikkusen kävelemässä leikkimässä. Se meni sinun mielestä. Oliko koira semmonen kun ajattelit, tuliko siellä mitään yllätyksiä? No vähän niin kuin enemmän arasteli, mutta muuten kyllä ei se ole mitään tilanteita pelännyt. Joo. Se meni testin läpi ihan hyvin, ei mitään ongelmaa. Pieni pidättyväisyyshän siellä sitä vähän rajoittaa, eli se vähän kun ihminen tulee, niin se vähän sulkee itseänsä. Se mikä siellä on hyvä puoli on tietenkin se, että se helpolla tuommoinen pidättyväisyys, jos siellä olisi pikkusen terävyyttä, se lähtee menemään sille pelkoaggression puolelle. No nythän sitä semmoista vielä ei ole, se väistää, pelkää, mutta vaikka se on umpikujassa, niin se ei pyri sieltä niinku hampaita käyttämään. Se on hyvä asia. Eli antaa ihan puhtaasti koskea. Ei nauti siitä eikä tykkää millään lailla, mutta sanoo, että siinäkö silittelet, en tykkää tästä, mutta antaa hyvin tehdä. Toimintakyky lähdetään tätä kaavakkeen alkupäästä. Toimintakykyhän on kansanomaisesti rohkeutta. Sitä mittaa tuo kelkka tämmöisenä ihmismäisenä uhkana, jota koira ei havaitte ihmiseksi. Ja sitten toisaalta tuo pimeä huone tämmöisenä uhkaavana tilana, mistä se pitää sinua hakea. Se on tuo kohtuullisen pieni, eli +1p. Tämä kaavakehan on vähän muuttunut, eli antaa meille vähän lisää tuota pelivaraa noihin. Se kelkalla väisti. Kohtuu nopeasti otti kuitenkin sinne kelkkaan yhteyden. Pimeässä huoneessa ei lähtenyt ilman apuja liikkeelle, se jäi vähän pyörimään siihen oviaukolle ja sitten lopulta uskaltautui sinne tulemaan sinne keittiöön asti. Eli +1p. Tokihan sitä katsotaan sitten noissa hyökkäyksissäkin sitä rohkeutta, mutta nuo on ne varsinaiset niin erikoiskokkeet. Sitten terävyys, sehän on tuo seinäkoe tuossa. Eli se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Eli sehän mittaa sen koiran aggressiivisuutta, kuinka se suhtautuu aggressiivisesti, kun sitä uhataan. No siellä se ihan pieni ripees sitä on, ja sekin tulee vähän sieltä pelon puolelta. Ja se nyt pantiin tuohon +1a pieneen. Puolustushalu, kuinka se puolustaa sinua itseä laumaansa. No se kertoo, että siellä se pieni halu on. Se ensin kertoilee, että täällä ollaan, sitten se siirtyy sinne takajoukkoihin ja pukkaa äitin eteen ja sanoo, että äiti hoitaa loput ja siirtyy sinne selän taakse sinua turvaan. Se on tuo pieni +1. Sitten taisteluhalu, sehän on koiran moottori, kuinka se nauttii kamppailusta, leukojen käytöstä, lihasten käytöstä. No siinä se vähän se pidättyväisyys sitä rajoittaa. Se, jos ajateltaisiin ihan erikoiskokkeena, se pantaisi tuonne miinuksen puolelle, mutta nyt kun otetaan huomioon se pidättyväisyys, se leikki sinun kanssa kohtuullisen mukavasti, niin se pannaan tuohon plussan puolelle, eli +2p, eli kohtuullisen pieni. Eli se on vähän nyt ajateltu koiran eduksi. Hermorakenne, heikko hermosuus, vahva hermosuus. No se on hieman rauhaton, eli siellä tulee, kun se lähtee kuormittuun, niin vähän liikehintää ja vähän pyörimistä ja vähän silmät on hättääntyneet ja tulee vähän nieleskelyä ja kieli käy vähän ulkona. Se kertoo juuri siitä, että ne hermot kuormittuu, mutta voisi sanoa, että sillä on ihan hyvät arjen hermot, ei mitään ongelmaa. Isompia ongelmia ole siellä arjessa varmaankaan. Temperamentti, mielen vilkkaus, huomiokyvyn nopeus ja se kuinka se suhteuttaa sitä toimintaa siihen huomiointiin. Se on kohtuullisen vilkas, eli vähän tämmönen dieselimäinen. Ja se on hyvä asia, että sitä temperamenttia ei ole enempää, koska sitten jos sitä olisi enemmän, niin sitten taas hermot joutuisi vielä enemmän kuormitukseen. Nyt se vielä selviää sillä, että se havainnoi vähän, se vähän miettii, että kannattaako tähän havainnoida. Ja se antaa nyt hermoille vähän sitten lepoa väliin ja se on hyvä asia silloin, se on tuo +2. Kovuus, muisti, kuinka se muistaa järkytykset, säikähykset, mitä me täällä aiheutetaan. Sen haalarillahan sitä katsotaan erikoiskokkeena. Se on hieman pehmeä, se jää vähän niitä miettimään, mutta selviää ihan kivasti. Ei ole ihan toipunut sitä edellisestä, kun uusi jo tulee. Ja se nyt tuo sinne hermoille sitten vähän painetta. Mutta helpommin ohjattava koira sulle, kun se on, pehmeyttä on sopivasti. Luokse päästävä hieman pidättyväinen. No se näkyy koko testin ajan. Et se ei halua tulla ihmisen luokse, se on vähän
pakkopullaa sitten kun siihen tulee, mutta ihan mukavasti tällä pystyy tässä kuitenkin lähellä olemaan. Ja sehän näkyy semmoisessa, kun ihminen ottaa aloitteen, niin sitten se tuntee itteensä. Et se kun menee, niin se vielä kestää käydä, mutta sitten kun ihminen tekee aloitteen, niin sitten se on vähän sitä mieltä, että tämä ei ole enää hauskaa. Ja sitten laukaus varma, niissähän ei ollut mitään ongelmia. Miinuksia me ei saatu mistään ja plussia kaiken kaikkiaan 140. Yes. Eli ihan hyvä. Kiitos. Kiitos. Kiitos.